Villikorttikierrokselta vauhtia hakenut Helsingin IFK pelaa kevään 7. pudotuspeliottelunsa. Tänään on panokset jälleen kovat, tulos tai ulos kesälomille. Edellisen Helsingin kamppailun lukemin 4-1 harjannut Tappara ei ole vielä kertaakaan tällä kaudella hävinnyt 4 ottelua putkeen, joten IFK:n lähtökohta taka-ajoon on haastava. IFK:n viimeistely on ollut vaikeuksissa 1,33 maalia ottelua kohden päästäneen Juha Metsolan edessä, mutta maanantai-ilta alkaa helsinkiläisittäin väkevästi. Irtokiekko putoaa tarjottimelle ja Mika Hannula tinttaa reboundin varmasti sisään. Avauserää ehditään pelata vain 52 sekuntia, kun IFK johtaa 1-0. Hannula kevään pudotuspelien avausmaaliin syöttöpisteet Siim Liivikin ja Toni Söderholmin tilille. IFK pääsee ensimmäisellä 20-vuotiaalla kokeilemaan lähes minuutin kahden miehen ylivoimaa, mutta lisäosumia ei Tuukka Mäntylän ja Teemu Aallon istuessa jäähypenkillä nähdä. Juha Metsola on kuitenkin tiukassa testissä avauserässä. Tapparavahdille kirjataan 11 torjuntaa. Ensimmäinen 20-vuotiaan IFK:lle 1-0. Toinen erä ja Tappara tulee rinnalle Kyle Klubertantsin kakkosen aikana. Teemu Aallon hevosenpotku kumahtaa, Joni Ortio torjuu ja Olli Palola iskee irtokarat varmasti etukulmasta sisään. Kelloissa 25.52, kun Palolan tille kirjataan pudotuspeli kevään ja uran toinen maali. Aallon lisäksi syöttöpisteen makuun Niklas Lusenius. Tämä jää myös toisen erän ainoaksi osumaksi, joten tasanumeroista Helsingissä kolmanteen erään. Illan isäntä, IFK on kolmannessa erässä sitä mieltä, että typerän rantapallojen puhaltelun voi vielä jättää tekemättä. Kuten Maukka Peruskätkän biisissä, löytyy säpinää Tappara maalilta ja lopulta Kimmo Kuhta survoo tahtomaalilla IFK 2-1 johtoon. Kellot pysäytyvät aikaan 47.15, kun Kuhta tuulettaa tunteella kauden toista playeriosumaa. Toni Leinonen ja Niko Piiparinen napsivat syöttöpisteet. Tämä on Kuhdalle kaikkiaan mittavan uran 20. pudotuspelimaali. IFK:n johto ei kestä Tapparan käsittelyssä kuin reilun minuutin verran. Ville Nieminen juoni kiekon viivaan ja Juha Leimu sivaltaa napakalla ranteella hienosti numerot 2-2. Ajassa 48-41 30-vuotias pakki avaa kevään pudotuspelien maalitilinsä. Tapparan runkosarjan parhaan pistemiehen Ville Niemisen lisäksi Alexander Barkovin nimiin syöttöpiste tasoitukseen. Viimeiselle kympille saadaan Helsingissä kunnon kapina taikaan. Viimeisellä kympillä murahtaa vielä kerran kissapeto. Kellot raksuttavat aikaa 57.10, kun Toni Söderholmin kuti pomppaa päätylaudassa Markus Granlundille, joka iskee pienestä kulmasta laatan Tapparan reppuun talteen. Aitiopaikalta katsova Juha Leimukaan ei pysty auttamaan tilanteessa maalivahti Juha Metsolaa. Pikku Granlundille maistuvaan saumaan uran ensimmäinen pudotuspelimaali. Söderholmin lisäksi syöttöpisteen kirjaa tililleen Corey Elkins. Tappara leipoo lopussa hurjalla asenteella ilman maalivahtia tasoitussaumaa IFK päädyssä. Tänään ei kuitenkaan tamperelaisten kiri kanna hedelmää. Joni Ortio kestää lopussa ja IFK:n 3-2 voitto vaatii tänään 27 torjuntaa. Lopussa nähdään sitten vahvaa tunteen paloa ja asetelmia haetaan vielä pelin päättymisen jälkeen pitkin keskusteluin mies miestä vastaan. IFK kaventaa sarjan 3-1 ja tämä tunne lupaa mehukasta kiekkoiltaa Hakametsään keskiviikoksi.